se lähtee jo tallille. Lähdetään vaikka nyt tallille, kun ei ole mitään muutakaan tekemistä. Moi Sofia. Moi. Olit äsken ratsastumassa? Joo. Menikö kaikki ihan hyvin? Joo, ihan hyvin meni, paitsi että mä kyllä tipuin yhdessä kohtaa, mutta meni muuten ihan hyvin. Hyvä sitten. Mutta mä vien nyt ton huiskun tonne tarhaan. Okei. Tule sitten. 2 tuntia myöhemmin. Haluatko olla tänään suoraan mulle? Joo, voiko se olla tuolla yökylään, kun mun äiti äiskään tuolla yövuorossa, niin mä en haluaisi olla yksin kotona. No joo, kai meille voi tulla. Okei, mä käyn sitten pakkaamassa kotona vielä. Okei. Mennään nyt tästä kotiin. Kun Eeva oli kotona. Mä voisin mennä nyt syömään. Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Ja missäkään mun äitikin mahtaa olla, kun sen olisi pitänyt tulla tänne jo ajat sitten. No, kai mä voin nyt nostaa ton pöydän ja ton tuoleen. Se. Penkki. Nyt mä saan nää nostettua, niin mä alan syömään tässä ja olen ehkä miettimässä, kuka täällä on niin kaatanut nää kaikki jutut. Mut mä alan nytten. Mikä työ ääni on? Onko tuohon ylhäällä joku? No oikeesti. Nyt se lakkas. Apua oikeesti. Pelottaa ihan sikana. Nyt se kuuluu taas. Laskeutuukohan joku tuolta ikkunasta? Apua! Mä olin oikeesti. Joku just tippui tuolta alas. Oikeesti. Kuka tuolla oli? Oikeesti, mutta kannattaisiko mä nyt soittaa mun äitille ja kysyä, että milloin se tulee? Moi, mitä nytten? No ensinnäkin, että milloin sä tuut tänne, kun sun olisi pitänyt tulla joku tunti sitten. Tää päivä vähän pinähti, niin jäädä tämän töihin, kun täältä odostettiin vähän noita rahoja, niin mun piti jäädä tänne selvittämään tätä asiaa. Okei. Mut siis, miksi sä aloit pöytää tuolla sillään, kaatunut? Tai sillään. Ai siis kaatunut? En minä tiedä, mut nostit sä kuitenkin ne nytten? Joo, kyllä mä nostin ne. No hyvä sitten. Heippa. Heippa. No mä käyn katsoa nyt tuolta yläkerrasta, että eikä siellä ole samalla lailla. Mähän kuulin sieltä niitä askeleakin. Mitä ihmettä? Tässä on joku sohva eessä. Ihan oikeesti, tässä oli toi meidän sohva eessä. Ja täällä on muutakin kaikki tällä ihan siinä. Mut miksi täällä on muuten valot pois päältä? No mä laitan sitten valot päälle. No ei nyt ole valot sentään päällä. Mut mä voin järjestellä näitä tuosta niin hyvin. Kun Eeva oli järjestellyt huoneet. Moi Sofia. Moi, tehdäänkö toi Peti mulle ihan ekaksi valmiiksi? Joo. Missä sun äiti on muuten, kun senhän piti tulla jotain aikaa sitten, kun sähän sanoit, että se tulee joltain 1 tai joltain 2.
Ja siellä oli kuulemma käynyt joku rikos, niin se piti jäädä sinne selvittäitä asiaa, kun sehän on kuitenkin poliisi. Ai niin, mä unohdin, että kun mä katsoin ne uutiset. No siis mun äiti kertoi, kun se oli myös siellä samassa työpaikassa siis. Niin, joo. Okei, mut mennään nyt laittaa se Peti sulle. Valmiiksi? Joo, mä unohdin se ihan kokonaan. Tossa sulle patja. Kiitti. No tuolla ulkona alkaa olla jo aika pimeätä, niin katsotaanko jo se leffa? Ja mennään sitten nukkumaan. Joo, hyvä idea. Leffa siis. Sitten. Kun tunti oli mennyt. Toi oli ihan sika hyvä leffa. Mutta onneksi hevos paras jäi lopulta kiinni. No joo. Mut mentäisikö nyt tonne nukkuu? Joo, mennään vaan. Sitten vaan sammutetaan valot. Noin. Hyvää yötä, Eeva. Hyvää yötä. Seuraavana aamuna. Onpa hyvät tulet.